Eli tervetuloa katsomaan tässä. Jälleen kerran pitkästä aikaa ollut Jomala Manchikassa siis. Täällä on paljon vastaa tapahtumaan kommentteja, josta ei tiedä tosiaankaan paikkaansa. Täältä on ihan laitteja. Haluan vastaan. Mulla on siis suoraan asiasta. Nyt ymmärrän, mistä lähtee, koska mä oon niin tavalla asiasta, mikä mä voin hyväksyä. Nyt eli mulla on siis laskua ja on se ja mutta sitten taas monet ajattelee, että tai on siis eksentistä nimestä enemmän joka siis ei tosiaankaan. Eli mun laskin esimerkiksi Tapperehtiksi tarkoittaa eli Tapperehtiksi tarkoittaa tämmöstä tiettävästi, että Tapperehtiksi kolmoset olisi E-tä ja sitten A olisi Ä, jolloin tästä muuttuu hieman rasistisen tehtävän. Tää on totta, että en mä tehnyt mitenkään tässä mielessä sitä, että siitähän muuttuu läski. Läski muuttuu siitä ja sitten äänsä. En halua sanoa sitä, koska se on niin rasistinen. Ja siis suoraan sanoen ei siinä, että mä jotenkin maahanmuuttajat on mulle kuin kavereita, jos totta puhutaan. Ja mulla on siis meekari-kavereita, siis anteeksi, tuli mä yhdessä kavereita ja on mulle kivoja kavereita. Mä en ymmärrä, että mistä tämmöistä puhetta on lähtenyt ja mistä on peräisin sirkuksesta, koska vaikka täällä eli siis toi ääni, mutta mä sanon nyt tässä, eli mulla tosiaan on lähtenyt jostain tämmösiä huhuja, että mä olisin rasisti tai että mä puhuisin pahaa maahanmuuttajista tai muuta tällaista. Mä en tosiaankaan puhu pahaa maahanmuuttajista. Maahanmuuttajia on kavereita ja näin ja Laskin on mun nimi ja näin se on. Eli älkää please sanoko mua rasistiksi, koska mä en oo. Joo, mutta eiköhän se oo oikein paljon kiitos kun katsotte videon ja pistäkää kanava tilaukseen, jos tykkäätte rasistisesta, siis mun rasistisesta kontentista. Ja tää oli tässä.